Okei, okay, Lassi. Jos saisit päättää yhden TikTokkaaja, kenet sä haastaisit nyrkkeilään? Kuka se on? Kuka se olisi? Ei saa sanoa meitä. Jos mun pitäis yksi... Sellainen kunnon matsi. Niin se ois ehkä... Mie puolikkaan. Da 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 du du da. Sinä siellä! Haluan ilmoittaa kaikille, että meidän PlayStation 5 arvonta on virallisesti käynnissä. Eli jos oot miehen puolikkaat plus jäsen YouTuben tai spottarin puolella, niin sulla on mahdollisuus voittaa tää pleikkari. Tää. Just tää. Just tää. Tää ei oo mitenkään editoitu tähän, se on siinä. Arvonta päättyy tosiaan 29.5. keskiviikkona kello 24.00. Ja onnea kaikille palikka-aivoille arvontaan. Onnea munkin puolesta. Mitä te enää odotatte? Tervetuloa uuteen Miehen puolikkaat -episodin pariin. Ja tää on kolmannen kauden avajaisjakso. 1, 2, 3. Jos joku osaa laskea niin pitkälle. Ja jumalauta, meillä on vieras täällä. Tää? Mitä mun silmät näkee? Ja... Lassi on sitä mieltä, että Pleikka Femma on hyvä. Ja? Kyllä, erinomaisesti. Mut no niin, eli no tervetuloa niin. Munkin puolesta. Se on kainalaisen Markku, vikanalla Arkkuu. Tässä vieressä istuu Novainen. Ja mun on aina Kovainen. Semikovainen. Ja niin kuin Nova tuossa äsken sanoi, niin meillä on tänne päässyt vieras Lassi Kuhlman. Tervetuloa Lassi. Kiitos, kiitos. No mitäs Lassi? Mitä elämä on kohdellut? Kaikki maan ja taivaan väliet. Kaikki on hyvin. Kyllä. On tullut keikkailtuu. Onhan niitäkin. On tullut nähtyä. On tullut tehtyä. Ja tehtyä juuri näin. Miltä ne keikat on maistunut? Aika hyvin ne maistuu ja kyllä voisi alkaa kesällä tehdä vähän enemmän biisejä. Mulla troppaa jossain kohta toinen biisi, mutta se vie projektia. Voi valitettavasti sanoa siitä yhtään mitään, mutta kesällä voisi enemmän tehdä näitä keikkoja ja näin. Milloin oli viime keikko? Viime keikka oli tuossa Viime keikko oli tuossa hiihtolomalla Hämeenlinnassa. Hämeenlinnassa. Kiko Ventissä. Hämeenlinnan haltuun. Eli Hamptoni. Hamptonissa. Just tultiin, oli tuossa Kube ja kumppaneiden kanssa tultiin sieltä, mistäs me tultiin. Me oltiin eilen Turussa, toisen päivän Turussa ja eilen Loimaalla. Jumala Loimaa. Loimaan. Loimaalla ja ajettiin tänään Hamptonin ohi ja onks sulla nyt sulle vielä hirveen montaa keikkaa kuitenkaan? Alla. No ei nyt on varattu jo yhtään, että aletaan niitä järkkää jossain kohtaa itse. Ne mitkä on ollut, niin onks niistä joku jäänyt erityisesti mieleen, joku keikka? Mun tämän vuoden ensimmäinen keikka, kun me oli tuolla Kuopiossa, niin se oli siis ihan alaikäisille tapahtuma ja myös samoin täysikäisille, maksimissaan 20-kymppisille päihteetön tapahtuma ja kun keikka oli, me lähdettiin tuotantotiimin kanssa juhlimaan sitä ja mä sammuin, niin mä olin Kuopion putkassa. Eli siis se oli ihan leffa se koko ilta. Kuopion tämä putkassa. Ilta oli vitu leffa. Bämi. Veijoi. Veijoi. Miten toi sun putkakeissi, haluut avaa sitä vähän enemmän? Mitä tää homma meni? Silleen, onko siinä long story short, ei tarvi kaikkea yksityiskohtia kertoa. Oliko silleen, että sä oot käsiraudoin, sit sä oot päästäkään mut pois? Et sä tiedä, kuka tää ei oo. No, tässä on se, että mä olin sammuun näin, että me oltiin myös toiseen baariin. Ne tuotantotiimin jäsenet oli mennyt, mä sanoin, että menkää edelleen, että mä sidoin kenkiä. Mä olin sitomassa sitten kenkiä, mä polvistuin sitoon. Sit mä vaan seuraava oli, että mä heräsin vaan putkasta. Mulla oli vedetty mun vyö pois, koska mulle tehtiin tarkastus, totta kai puhuisit tarkastaa. Mut viettiin vyö, kaikki mun puhelimet, avaimet, näin. Niin muuta oli viety, siis avaimet ja vyöt ja kaikki. Mutta siis ylipäätään tässä on se, että muuta oli vedetty farkut kinttuun, eli kyllä. Mulla oli vedetty bokseri kinttuun. Mun T-paita otettu pois hupparineen. Ja ne on varmaan tuijottanut monia tunteja mun persettä. Siellä, että mä oon sammuneena ja siellä vaan vittu... Mahalteen kattovat mua. Wow. Miten toi homma toimii? Onks toi niinku, meneekö toi lain rajois? Niin. Et sä heräät alasti putkasta. Niin, no jos sä huomaat, että jos sun vehkeet ei ole mitenkään märät, et kukaan yhtä et sä no, käynyt. Ei nyt sentään, ei, mutta... Ei olis sun kenenkään hengityksen. No ei todellakaan, mutta tuli vähän sellainen persraiskattu olo. No aivan varmasti tuli. Kuka vittu? Eihän niinku velvoisuutta ottaa bokserit. Maksimissaan vaan niin. Farkut tai housukin. Et jättää se edes niinku, että ei ihan... Kuitenkaan. Joo, bokserit mun mielestä. Mä siin, tiedän, siinä menee se raja. Jos siellä on tietä ja jos tiedätte, että meneekö tää ihan lain puitteissa, niin kommentoikaa. Kuinka moni teistä on ollut putkas ja herännyt alasti? Että on vedetty kaasaritkin alas. Mutta keikkailu tosiaan. Sä teit, eikö Katujen kuningas oli sun ensimmäinen biisi? Kyllä se oli ensimmäinen biisi. Okei, joo. Mitä,
Mistä se niinku lähti? Mistä ajattelitte, että sanot, oliko se silleen, että aija vaan käveli aamulla peiliä, että sä olit silleen, että katoi kuningas. Ja sitten se lähti siitä. No mua sanottiin TikTokissa kingiksi, mutta ei se ole siitä. Se koostui vaan jotenkin ja hei, mä oon katujen kuningas. Se on mun mielestä siisti juttu, tää tommonen oma brändi. Mm. Et, Lassi, kela et sun sukunimi on Kuhlman. Niin, joo, se on K-U-H-L-man. Niin. Oikeesti sanotaan Kuhlman. Kuhlman. Okei. Okay. H pois, mutta Kuhlman mä sanoin. Okei, okay, myös C-O-O-L, Kuhlman. Niin, joo, Kuhlman. Se on mulla on myös nimenä, mutta ei sovi mun käyttäjä poffaan. Toi niin, et se inspis vaan lähti yhtäkkiä, että nyt tehdään biisi. Miten musiikki ylipäätään, niinku, mistä... Onko sulla pitkään haaveen tehdä musiikkia? Pyrkimyksiä on ollut, mutta väli on ollut vaikea toteuttaa niitä. Se on totta. Nykypäivänhän on tietysti helpompi tehdä musaa kuin vaikka 20 vuotta sitten. Et jos tunnet joku tuottaa, joku tekee biittejä, niin tuu meille äänittää. Mm. On tällaisia juuri tarkoituksia, pikkuyrityksiä ja tällaisia. Mm. Kyllä. Ja mä oon itse Graveissä, Graves Records, mutta... Mm. Okei, niin sä oot Lafkalla. Joo, okay. Kavereiden Lafkalla mä oon asiakkaana. No, siinä, joo. Ei mitään pelleä. Kova juttu. Kyllä. Aika siistiä. Niin, sulla on tulossa lisää projekteja, niistä et voi sen enempää puhua. Ne on top. No valitettavasti mä en voi puhua niistä, että ne on meidän salattuja totta kai. Voitko puhua tosta tää Kotka-mies-biisi? Mä näin TikTokissa tuli vastaan. Kyllä. Mä näin jotain pientä nyrkkeilyä siellä. Joo, meillä on tuli YouTube-video tossa perjantaina. Okei. Eli sen voi jengi käydä katsomassa. Se voi käydä, miltä kanavalta se löytyy? Kotkamies. Kotkamies-kanava käy ottaa haltuun, siellä on nyrkkeilymatsi. Mm. Kyllä. Mikä siellä on? Okay. Tai no siellä on jo tehty lämmitys, eli mä saan ihan vetää vaan Kotkamiestä niin paljon lättyä kuin jaksas. Ei vitsi, mä näin sen. Joo, se on juuri vähän. Joo, mä näin sen. Jossain kohtaa tossa on pyrimys, että syksyllä otetaan kunnon matsi. Okei, Lassi, jos saisit päättää yhden TikTokkaaja, kenet sä haastais nyrkkeilemään? Kuka se on? Kuka se olisi? Ei saa sanoa meitä. No noin. Mä en osaa sanoa, tää tuli niin longolta. Jos mun pitäis yksi. Mm. Sellainen kunnon matsi. Niin se olisi ehkä... Juhani Sigma Boss. Ai Juhani se olisi. Mä oon Sigma, mä oon Sigma Boss. Eli Sigma oli vähän runtuu. Et sä saisko se kunnolla? Ilman hanskoja. Semmonen, kun se vapauttuu, niin se on kato poske. Niin. Sitähän muuten on. Se ei ihan lajikin nykyään, niin missä lätkitään niin toisiin siis, vaan. Eikö se ole vapaa nyrkkyä? Sitäkin on Suomessa, mutta siihen pitää katsoa, että laittaa oma vastuupaperit. Niin. Eikö se, että pidetään naamat tälleen näin? Ei, se on slap contest. Se on bitch slap. No, sama asia, mutta siis se on slap-kisa. Voidaanko ottaa slap-kisa kaikkea kesken tässä jakson lopussa? Sitkin on muuten puhuttu aika paljon, että millaisia vaurioita siitä voi tulla. Niin aika pieni. Siis niin oikeesti on. Sitten on nähty sellainen oikein, että siellä tulee, ei ole mitään pöyä tai talkki tai mitä, mutta siis tulee joku vittu ilmaviiva tai semmoinen, että se on niin iso voima. Se on hidastettu, että naama menee vaan silleen. Joo, lähtee pölyt ihostakin. Joo, mä näin yhä semmoisen, missä oli semmoinen helvetin vahva muija. Sitten semmoinen pienempi muija. Ja ne oli siis, toinen oli kunnon lihaskimppu. Ja se toinen semmoinen, tiedätkö, hoikka. Niin se hoikka antoi, ja se ei reagoinut mitenkään, se oli vaan tälleen. Ei mitään. Sitten se on selkeä tälleen näin. Toinen muija alkoi vaan tärisee, sit vaan. Joo, siitä sä tiedät. Jos mä joutuisin tommoseen, niin totta kai äkkiä pää, et kyllä mä luovuttaisin. Joo, äkkiä. Semmoinen vittu muskelimies, vittu PT Vatanen tulisi siihen, niin juman kautta heti. Lataa vaan maasta asti, lataa se heijari. Mut Lassi, mä lupaan, jos PT Vatanen käy sun kimppuun, niin minä Make hyökätään. Joo, me puolustetaan jaloistakin. Me puolustetaan. Purraa jalkaa. Ei mitään, kato. Joo, ja Vatanen on mun my G. Ja mä muuten oon varaamassa ensi kuussa sinne hänen salille Tampereen jäsenyyttä. Okei. Eli kesäkuntoon vielä. Voisi siihen kanssa tehdä joku yhteistyön kyllä. Siis se, toivotaan, että natsaa. Vatanen, jos sä katot, niin Lassilla on hyviä idiksiä. Ja Sigma Boss, Vapise. Vapise, Lassi hakkaa sut. En nyt ihan varmaan hakkaa. Silloin kun sä vähiten odotat, Lassi tulee jostain pesismailankaan. Piti kysyä, että mistä sun... Teit sä niinku ennen TikTokia YouTubea? Teit sä YouTube-videoita? TikTokia vaan. Mulla on YouTubessa jotain striimejä ja me ei jotain Fortnite-paskastriimejä ja sitten YouTubea. TikTok oli se alusta, mikä niinku... Kyllä. Mut sä operoit hyvin TikTokia tai sun tyyppinen sisältö, mitä sä teet? Kyllä mä hyödynnän niitä seuraajia, tulee seuraa ja sit mä yritän vaikka tehdä arvot Gineoveit niin, ne tulis vaikka myös seuraa myös tänne YouTube-puolelle, koska mä teen muutenkin myös niihin konseja.
ne haluaa myös pidempiä videoita, blogeja näitä, että niitä on pyydetty ja sitä varten YouTubea, mutta se on jäänyt vähän väliin tässä tilanteessa. Joo, mistä sun lähti toi TikTok ylipäätään? Et aloit sä ihan vaan mututuntumalla duunaa jotain aluksi? Se on sellainen, että julkaistaan kaikkea paskaa. Mutta sitä TikTok käytännössä on. Mitä oudompaa, niin se parempi. Niin, niin kuin mun kaveri sanoi tavallaan, mä kysyin, että mistä Nova menestyi, niin pistetään käyttäjän nimelle huhtavia krediitit, niin sano, se vaan postasi kaikkea paskaa. Käytännössä. Mulla oli vielä puolitoista vuotta, kun mä postasin paskaa ihan siis päivittäin, joka ikinen päivä. Olisiko ollut niin pitkään puolitoista vuotta, että jossain vaiheessa, kun oli päivittäin julkaissut, päivittäin tehnyt, niin tuntui, että se niinku into lähti ja mä olin 2 kuukautta, että mä en saanut tehtyä video. Niin. Että mä olin ihan, että vittu ei kiinnosta tai ei mitään. Niin mä huomasin, että se niinku päivittäinen uploadaaminen, niin se voi oikeasti kääntyä aika pahasti vastaan, varsinkin YouTubessa. Niin, jos alkaa syömään, sit se alkaa tulee paineet. Asetat itselles. Joka päivä, moikka vaan kaikille. Moikka vaan kaikille. Okei, mut joo. Olisiko sulla niinku, sanotaan, että joku haluaa aloittaa TikTokia tekemisen. Niin, onko se joku tietty juttu, että mitä sä voit aloittaa sen, mitä sä oot näkyvyyttä, vai onko se vaan, että testailee ihan kaikkea, on vaan oma itsensä? No se riippuu ihan ihmisen profiilista. No tietenkinhan tässä on se kredi, että haluaa aloittaa. Totta kai hyvä puhelin, hyvä kamera siinä. Ja kun sä TikTokit, kaikki nämä vlogit ja tämmöiset esittelyjutut, niin nää teet tämmösiä, että sulla on vaikka se TikTok-kamera, niin koko ajan välilehteen, jos sä oot vaikka päiväreissu, niin ei kannata. Se tehdään mieluummin, että kamera-kamera-appilla ihan ja parhaat resut mitä on, koska TikTok tukee 4K, niin 4K60fps, niin se olisi hyvä siinä, että joo, se lataaminen kestää, mutta laatu on hyvä, vaikka nykyään vielä puhelimissakin on tää nytte Full HD, mutta nyt on tullut näihin puhelimiin tää nytte HD, mikä tää 1440p, mut kohta se 4K:kin pikkuhiljaa alkaa tulee, niin joo. Mutta laatu on hyvä. Niin, tärkeintä on varmaan se, että muistaa olla oma itsensä. Jos ei keksi välttämättä ideoita, niin TikTokissa on paljon ideoita, mitä voi käyttää ja vähän muokkaa niitä ideoita. Juuri sitä mä myös tarkoitin, että ainakin tässä yksi pitää olla hyvät laitteet ja näin auttaa. Tiedän, se on kallista ja näin, se on riskialtista, että miten, mutta oma itsensä esittely kertoo itsestään. Se kiinnostaa ihmisiä paljon uusissa somettajissa. Se lisääminen onnistuu. Mä en tehnyt esittelyvideoita valitettavasti itsestäni, mutta vasta myöhemmällä näissä liveissä. Joo. Niin ei ole ihan se mun tyyppi, se esittää videolla vaan ihan itteni. Se, minkä mä heti huomasin susta, niin on se, että sä oot aika samanlainen, kun sun kanssa keskustelee joku somessa. Tai niin koet sä, että sulla on semmoinen somepersona, kun joillainhan on. Et sanotaan, että kamera menee päällä ja jotkut on vaihauttaa. No niin, moi vaan, ja tiedät, niin tulee se rooli. Niin. Itse asiassa niin, sulla on että semmoinen. Mutta sä vaikutat silleen, että sä oot aika lailla oma itsesi. Kyllä. Silleen, pakko sanoa sama. Kun sun kanssa keskustelee vaikka kameroiden ulkopuolella. Mitä me tossakin puhuttiin, että olit sanonut, että sä oot kattanut tätä meidän podcastia ja mitä sanoit? Nyt sä ymmärrät, miksi tää on miehen puolikkaan. Kato, mä aina katsoin teidän niitä riissejä TikTokkeja. Ai niin, onhan niin, niissä sunkkisit työpaikan, nää kaikki ihan vittu, mitkä naurut, niin tie miehen puolikkaat, kato, kun te ootte puoliksi miehiä, puoliksi teinejä. Mut kuka ei oo joskus runkannut työpaikan? Niin. Come on! Niin. Okei, Lasse ei vissi. Mä oon kekaan ei vissi. En kiellä enkä myönnä. Näästä ilmasta päästä. Se on vähän semmoinen. On se vähän. Joo. Ihan mielenkiinnosta. Ootsä Lassi, ootsä deittailija? Mä oon aika aktiivinen deittailija, mutta kyllä parisuhteena yksi muu ja tietenkin vaikka biisissä nykyään mulla on nimen joka sormella. Kun mä tuun meistä tuolta, ei vaan, kun tuun paikalla kurvaan aina Porscheen. Kyllä se on Porsche, mutta Porsche. Porsche! Kyllä se on se, että se sopii hyvin vaan siihen biisiin, mutta kyllä siellä Audi-mies on parempi. Audi on oikeasti paras auto. Audi-miehi on ihan vituiso kyrpä ja mä oon tehnyt moton. Audi-mies se kaiken ties. Missä Audi-miehet ratsastaa, ei bemmejä. Siellä voi muijia katsastaa. Joo, toi on totta myös. Ja niitä pää ratsastaa. Ylös. Niin. Ylös, punchlineit seuraava biisi. Mut niin, sä oot niinku yhden naisen Lasse. Vähän niinku. Kyllä, mutta aikamoinen deittailija, jos parisuhteet ei mene hyvin, eli
Mä en playa. Eli sinkkuna sarjadeittailija, mutta varattuna yhden naisen vähän niinku meitsi. Vähän niinku meitsi, okei. Okay. Lassi on vähän niinku meitsi. Vähän niin kuin, mä luulen, niin että nykyään silloin, kun mä olin vähän nuorempi, että tubettaa tosiaan se, että ne rakastajia viiden naisen kanssa samaan aikaan joka päivä. Ei se ihan sellaista joo, ole. Joo, se on nuorison, mitä olettaa se on se nuori. Mutta älä nyt kerro niille, että toi on totta. Mä haluan, että ihmiset luulee, että mä rakastelen viittä naista samaan aikaan. Ne. Kuutta naista sun äiti mukaan lukee. Mutta sisäistä henkistä. Jep, siinä vähän henkistä meidän katsojille. Onko sulla sit niinku parisuhde jossain vaiheessa, että sä haluut muuttaa jonkun kivaa tytön kaa ja... Katujen kuningatar. Katujen kuningatar. Ei ainakaan vuonna 77, mutta kuitenkin. Niin. Okei. Okay. Sanotaan näin, että kyllä mä veikkaan, että Lassillekin se oikee tulee silloin, kun vähiten sitä odottaa. Siis niinhän just se yleensä näin, tulee. Se on ihan totta. Mikä on sun niinku type? Naisihan. Mikä on niinku, onko se blondi vai brune vai molemmat? Vähän niinku Ibe-biisi. No onhan ne, kato myös ihan noin. Unet hyvin, mutta ne, tyttössä on diiva, haluu muuta kaiken, ei kelpa mikä muu. Okay. Ja ne blondiinatkin ihan hyvänäköisiä. Blondiinat on kivoa, mäkin tykkään. Mä oon alkanut tykkää punapäistä. Oho. Mun äiti on muuten syntymä, ja siis aito punapää. Real. Respect. Aito, kova. Okei. Okay. Joo, en mä tiedä, joku niissä. Niitä on joku 2% maailman väestöstä. Joo, niitä on paljon. Ja mun äiti on oikeesti, mun äidin äiti ja äidin isä ei edes ole. Niiden suvussa ei edes yhtään punaverigeeniä. Aika jännä muuta, okei. Okay. Ja se on punapää ihan oikeasti vuonnas, mut nyt... Niin. Se olisi kunnon lottovoitto. Niin. Miten mitä mieltä sun vanhemmat on sun niinku, että sä teet TikTokkeja, sä livetät, onks ne kannustaaks ne vai mitä ne? No heidän mielestä julkisuus on muutenkin ylipäätään turhaa yliarvostettua, mutta tää on mun päätös ja ne joskus vaan tarkkaan, että mitä mä duunaan, että se on. Kun mä oon täysikäinen, on... Vähän myös reagoinut mun juttuihin. Mä tein ihan mitä mä haluun. Mä oon 18. Ja mä otan kaikesta, jos mä teen väärin. Mä otan ite ihan vastuun niistä. Se on just näin. Niin se pitää ihan puhua. Mä muistan itekin. Mä aloin tekemään videoita. Mä olin tehnyt puoli vuotta niitä. Ja mä siis käytännössä olin mun huoneessa. Puhuin mikrofonille. Ja mun mutsi, että mitä sä teet? Etkä sä nyt pistänyt johonkin nettiin. Ja mä oon silleen, että no itse asiassa, että mulla on joku 100 videoa tuolla netissä jo, mutta Ja kaverit kiusas tietenkin alussa. Joo, frendit, joo. Julkaista taas tänään video. Joo, mun frendit mä muistan yläasteen. Milloisuutta video, bro? Vielä kerkee poistaa. Se joo, mulle sanotaan aina, vielä kerkee poistaa koko tilin. Siis se on niin rasittavaa. Suoraan siis, koko tilin vielä. Joo, ja siis silleen ihmiset, jotka mä luulen, että ne on mun kavereita. Et mä olin hengannut niitten kaa. Ei ollutkaan. Ihan yhtäkkiä vaan, että joo, vielä kerkee poistaa, tää on hyvä video. Terotteli vaan veistä niin samaan. Niin nova. Jep, jep. Mulla on sanottu tästä, mä oon sanonut takas, kun mulla saadaan vielä kerkeä pois, mä pidän nyt vittu se turpaski ja keskity omiin asioihin. Se on just näin. Niin se on just näin. Jos on aikaa tommoseen, niin vois käyttää sen. Et helppo se on itse sanoa, niin teki sitten videoita ja kattoo sitten vähän osaa. Joo, just siis. Ihan totta. Joo, ja kun moni ihminen on, että toi on niin helppoa, kuka vaan osaa. No, miksei sitten? En mä haluut. En mä voi jaksa. Koska mä itse oon koulun jälkeen, kun mä oon amiksessa, niin kokonaan menee melkein koko päivä editoissa. Joo. Ja suunnittelussa. Missä amiksessa ajaa? No, mä opiskelenkin puhtaus- ja kiinteistöpalvelan perustutkintoa, mutta mä nyt kakkosvuoden ja valmistun 2-5 kesän, mutta se on, että mä en mene niihin töihin. Mä voin hetken varmaan vuoden ja... Okei. Okay. Mutta se on fiksu. On jotain siitä alusta. On hyvä olla jotkut paperit. Joo. Niin kuin jotkut. Ees jotain. Joku pätevyys, että... Kyllä. Jos keikat ei enää suju. Että pääsee pätemään. Miten toi sun minkälainen Lassi Kuhlman oli vaikka teini-ikäisen? Olitsä niinku, minkälaista koulukäynti oli? Olitsä häirikkö? Häirikkö? Olitsä gangster? Olitsä bad boy? En mä oo mikään bad boys, bad boys. Mm. What you gonna do? Menikö sun koulu hyvin? No se riippu tilanteesta aika paljon. Näkökulmista, no koukiusaamista. Ei nyt silleen ollut, kun mä aloitin juuri Suomen 7-luokalla ja menestyin, niin ei se nyt mitenkään niin sellaista ollut. Tuliks paljon jengi kaveraa sen jälkeen, kun tuli sai huomiota somessa? No joskus tuli kaveraa, mutta ei mua paljon kiinnostanut, että mä olin vaan, ja lähdin vaan vittuun siitä. Ei ne välttämättä täytyyseuraa, ne oli vaan jäänyt paikojen katsoa, että ei kiinnosta yhtään. Miten kun sä puhuit tosta kiusaamisesta, niin oliks sun niinku, siis jos haluat puhua tästä, niin oliks sulla mitkä luokat sulla sä niinku koit sitä kiusaamista? Niinku? No näin ei suu mun mediakausia. Okei. Okay. Mä olin siis ihan ala-asteella, mua kiusattiin jo, et joo. En mennyt kouluun enää tällaista, niin.
Joo, niin ja siihen vissiin puututtu mitenkään. No ei koulukiusaamiseen puututa yhtään. Opettajille ei riitä kato resurssit ylipäätään. Ei eikä niitäkään puhuta. Vittuakaan kiinnosta. Joku puhuttelu vaan tai jälkiistunto, ei se opeta. Niin. Joo. Ennen kuin joku koulupoliisi tulee puhumaan, niin sitten alkaa ole vittu turpa kiinni. Jos sä kerrot, että sua kiusataan, niin sit sua varmaan aletaan kiusaa vielä kahta kauheammin. Et sä mennyt kertoa. No mua ei nyt kiinnosta yhtään tässä tilanteessa enää se. Niin, se on hyvä. Miten sä no kaikki, jotka on somessa näkyvillä, saa enemmän tai vähemmän paskaa, vihakommentteja, niin miten sä niinku handlaat vihakommentit tai vihan? Et jos sanotaan, että sä avaat se TikTokin, sit sä menet kommentteja siellä vaikka, että vittu mitä paskaa, niin meneekö se niinku, otatko sen silleen ihoalle? Pistä tykkäyksen siihen kommenttiin. Mä teen saman jutun. Se on paras tapa reagoida mun mielestä. Vittu sä paskat, tykkäys, kiitos samoin. Kiitos samoin, kyllä. Vielä kerkee poistaa. Joo, sä voit poistaa vielä kerkee poistaa sun TikTok-tilisi. Kyllä. Mutta toi on mun mielestä hyvä lähestymistapa. Ja sit haukutaan ilman syytä vaikka jotain vaikka vammanen. Ja kannattaa miettiä ennen kuin te kunnianloukkaus syytä. Ihan niin, pelkkä vittua takas ja näin kyllä. ja näin. Niin, vaikka en tuu tekee mitään, niin ottakai vähän takas vaan. Siitä saa mitä tilaa, ja kyllä. Mä en oo ikin tajunnut sitä, että sitä niinku mentaliteettiä, että sä avaat jonkun somealustan, sä näet siellä sisällöntuottajan, ketä sä et tunne, ja sä oot niin vihanen. Ja sä luulet tuntevas. Niin, että sä oot niin vihanen, että sä laittaa sinne sen kommentin. Mä kirjoitan aina kommentin, mä voin jonkun pitkän kommentin tai jotain sille. Niin. Jos on tää siitä tilanteet, että joku, no mä olin 15, mä olin niin suosias, että huipua asioon TikTokissa. Mun tuli pyytää, että mä seuraisin häntä TikTokissa, tää on kauppakeskus Ratinassa, niin mä kysyin, että mikä sun TikTok-tili oli. Silloin ne ihan account nameit, eikä nyt niitä yönimei. Okei, okay, niin. Niin, se oli, mä olin hetki, tää on kommentoinut johonkin. Se oli haukkunut mua vittu vuoden. Herra sitten Jumala. Vittu mä muistin se seuraa, niin en. Joo, siis YouTubessa näkyy nykyään, että jos sä joku kommentoi ja sä painat sitä profiiliin, niin sä näet ne kaikki kommentit, mitä sä on laittanut sun kanavalle. Niin mä tsekkasin yhden tyypin kommentteja, että siellä oli vittu mitä paskaa, oot ihan perseest, tapa itses. Ja sit siellä oli kolme uusit, hyvä video, tää kohta oli hauska. Eli, niin mä aloin miettiä, missä kohtaa tää muutos tuli. Eli onks tääkin niinku, tossa on niinku täydellinen esimerkki siitä, että vihaaja onkin salainen ihailija. Ennakkoluulo. Niin, ja itse, että se on niinku salainen ihailija se vihaaja. Niin, vähän niinku, jotain sellaista on. Ja tässä oli täydellinen esimerkki, se on haukkunut, mut sit se haluskin seuraa. Niinku Kotkamies minulle sanoi tossa pari viikkoa sit, kun mä oon nähnyt sitä nyt aika monesti. Se on oikeesti, ne ei kommentoi oikeesti turhaan. Ihan heitterit, jos ne kommentoi, jos heitterit kommentoi, se on oikeesti sama asia, että ne on sun faneja. Ne ei käyttäis aikaa siihen, että... Jep, niin. Siis heitterit, ihmettelen sitä psykologiaa, että jos mä en tykkää jostain, että, niin mä en mä anna sille mitään huomioon. Eli niin. Heitterikommentoijat on myös mun faneja. Kyllä. Siis on, mutta näinhän se on. Heitterit he käyttää melkein enemmän aikaa sun seuraamiseen kuin sun fanit. Kyllä. Niin, jopa oikeesti, jos ne haukkuu mun ympäri vuosia, niin se voi olla jopa yhteensä jopa... Yksi päiväkin, kun ne kirjoittaa niitä kommentteja. Kelaa silleen, ne herää aamulla, mitä tänään, Lasse Kulmanen on tullut TikTokki, vittu mitä paskaa. Niin, kelaa, ne joutuu käydä vuosia päästä psykologilla keskustelemaan siitä, että niillä on niin paljon vihaa päässä. Varmaan, mutta siis sähän sait suosia aika nopeasti, tai sä kasvoit tosi nopeasti. Niin, oletit sä sitä yhtään, vai olit sä sit vaan yhtäkkiä, että ei helvetti, että mua seuraa näin moni ihminen. Mä en ikinä niistä kiosta, mä oon kiosti, jee mua on enemmän tykkäyksi, nyt tykkäyksi, mä en vittu idiootti näin, eihän niillä ole väliä vaan seuraa jo. Joo. Oliko se jossain, eikö sulla TikTokissakin 100 000, paljon sulla saa seuraajia? Mulla oli 130 000 ja se tili poistettiin ilman syytä. Tai siis taas oli se, että mulla oli yksi varoitus ja se tili poistettiin, mä tein varatiin. Ja mä en ikinä enää poistoi sinne mitään, mutta se tili poistettiin nyt tossa viime vuoden toukokuun syynä. Alaikäinen käyttäjä ja sit mun piti laittaa sinne mun henkkarit. Mulla oli 18 henkkarit, niin ei hyväksy laittaa sitä sinne. Onpa outoa. Ja siinä oli 4 kuukautta aikaa, että laittaa henkkarit tai tili poistetaan. Ja en mä pysty laittamaan ikinä henkkarit. Ja se poistettiin virallisesti, että se on poissa. Joo. Voinko meidänkin TikTok-tili vaan yhtäkkiä vaan lähteä? Siis käytännössä TikTokhan sensuroi jatkuvasti. Hei, nyt mun on pakko kysyä, jos olet kysymys. Kun tästä ollaan puhuttu, että TikTok pitäisi kieltää ihan kokonaan. Että Jenkeissä se pistettiin jo eteenpäin, mutta niin kuin Suomessa myös. Niin mitä mieltä sä oot tosta noin? Onko niinku TikTok, onko se haitallinen alusta lapsille? Että pitäisikö se poistaa?
TikTokin poisto ei tule ikinä oikeasti, se ei tule Suomessa onnistumaan. Mm. Kun se poistuu, niin ihmiset alkaa, ne siirtyy suoraan IG-riössiin. Mm. Kato oikeesti, minun mielestä tässä tilanteessa, sehän ikäraja on 13. Joo. Mun mielestä ikärajan nostaminen 15-16 olisi ok. Jep. Ja että sitä ei voi ottaa kuka vaan, tai se voi ladata kyllä, sitä ei kovin voi kieltää noissa, mutta siihen, että tiilin, kun tili luodaan, niin sitä ei saada loppuun tehtyä, ellei laita henkilökorttia tai syntymätodistusta jotain niin. sellaista juuri. Ja sekin voisi vaikuttaa. Että voisi olla jokaisessa ihan käyttäessä, ihan sama mikä alusta on, niin voisi olla henkkarit tai syntymätodistus tai tommosen paperin kautta. Sitten lähtee kaikki on paljon botteja ja muut pois ainakin. Joo, niin ja feikattua tuskin saa, no kuka ei... Se on rikos ja ei kukaan ihminen vitu ala, eikä ne nyt lyö mistään feikatun. Niin. Mutta ylipäätään, että siinä olisi hyvä, että jokaisesti isoissa se vahvistus. Kyllä mäkin olen samaa mieltä, kun TikTokia seuraa. Kyllä se vähän sitä ikärajaa kyllä pitäisi seuraa. Kyllä se on semmoisia juttuja. Ja siinä samassa, kun TikTokin hyvin nyt nämä pahoinpitelyvideot, nämä ylipäätään nämä mikä tahansa kunnianloukkaus, niin ne ihan hyvin poistuu. Et se on jopa yksi ihminen ilmiantaa, vaikka mä en näe sitä joku laske juttu, mun siihen muulle tehdään. Ilmiantaa. Mä en välttämättä edes näe sitä, kun se on estänyt, mutta ylipäätään TikTok on niin yliherkkä. Joo, niinhän se on. Ja mä oon kyllä samaa mieltä, että ei TikTok, ei sitä tulla poistaa. Ei tule ikinä poistua. En mäkään jotenkin näe sitä. Mutta se on hauska juttu, kun mä aloin miettiä, että missä vaiheessa TikTokista muuttui semmonen, mitä se on nyt. Ennen se oli tanssi, mistä se oli niin, vähän vineet. Se lähti viettomista tanssivideoista. Nykyään siellä nuoriso hakataan. Hakataan, sitten on rappiolive ja mitä kaikkea. Siellä on näitä livejä, kun jengi... Kello 8 aamulla maanantain kalja kädessä huutaa siellä jossain livessä. Saatte päättää. Näillä oli muutenkin myös, sori keskeytys, mutta näillä oli myös mun äiti seuraa näitä tiettyjä juoppoja oikeesti. Ja nää on ollut saatu ehkä kämppistä ihan oikeesti häätöä. Nyt niin on vissiin nyt, jos mä oon laskenut, niin 2 viikkoa ne saa taas häädön. Joo, mä tiedänkin, että sä puhut ja mä oon seuraillut itekin niitä meininkiä. Siinä on kyllä oikeesti jatkuvasti mielessä, että et kyllä tohon kuolee. Mulla tuli kans tänä aamulla katoin, että tuli tosi surullinen joku äijä, joku rastapää vetisi röökiin ja sit se oli silleen tyyliin, että saatte päättää, jos laitatte mulle rahaa, että saatte päättää syönkö vai menkö ostaa viinaa. Joo, siis se on tosi rankkaa. Ja tää vielä kyseinen tää, joka joutuu oikein TV-uutisiin, niin mä katsoin sen maisteri, se oli ostanut, se oli semmonen paskapuhelin, niin se oli ostanut tossa nyt iPhone 15. Yllättäisi, eihän se on persaukinen nainen, se on kertonut itsekin. Ja yhtäkkiä iPhone 15 Pro Max 512 gigaa, niin... Joo, ja siis kyllähän ne seuraajarahoilla on kyllä mennyt, että tuskin siis, on omassa. Siis mä katsoin yhtä niitä liveä, ja sillä oli joku senttikassa, tai joku. Et ihan meemillä, että katsotaan kuinka paljon senttejä me saadaan kerättyä. Ne saa 2 tunnissa 2 hunttia. Siis voit sä kuvitella? Tai en mä tiedä TikTokissa, että kuin nopea noita lahjoja saa. Et saa. Onks sun niinku joku MP-boksi aina siinä vai? Hän voi tehdä myös MobilePay-boksin, juuri niitä koodeja niitä. Joo. Tai sitten myös TikTok-gifteistä tienoa myös kanssa. Eiks ne giftit oo? No TikTok ottaa 60%. 66, mut kuuntele. Jos sä saat 200, no mä en osaa katsoa isoja gifteillä. Mut jos sä saat nyt 200 ruusua, niin se on noin sama kuin $80, noin 80 senttiä. Okei. Ei 200 ruusua, eli 200 koikkoa. Niin. No mutta kuitenkin TikTok ottaa ihan vitusti. 3 vuotta sitten TikTok otti vaan 20%, mutta nyt se on oikeasti ihan helvetisti. Joo, kun mä muistan, että se on 30% jossain vaiheessa mun mielestä. Se on tolleen noussut. Yllättävän paljon kyllä. Rahastus ja ne tajuaa sen, miten ihmiset lahjoittaa ja miten hyvin ne tienaa sillä enemmän ja näin. Joo. Ne ottaa myös niistä lahjoituksista välistä jotenkin. Niin. Ei ne varmaan ota, jos se on mobile pay. Siksi mobiilipas on tällaisia. Mulla on hiu pari kertaa, mutta mut en mä käytä sitä paljon. Onko siinäkin joku raja, että pitää sitten verottaa? No boksi on juuri siinä, että se on semmoinen, että sinne maksimi, mitä mä oon kattonut asetuksissa. Joka kaveripiirissä mun näitä bileitä näin, niin me tehdään bokseja. Niin siinä on joku 4500 vuodessa. No. Niin mäkin on saanut semmoisen kuva. Sen verran vissiin verottomaan. Mut sehän on kanssa, että nehän menee sinne boksiin, että nehän ei mene suoraan sun tilillä. Että nehän menee jokin, eikö se ole erillinen? Välitilillä. Tai niin. Siis boksi on siis semmonen, että se on vaan semmoisessa boksissa, sä voit siirtää sun tilille. Niin, eli vähän niinku PayPal, niin sitä voit siirtää sieltä. Kyllä. Okei, kyllä. Missä vaiheessa aloit niinku saamaan rahaa somesta tietyllä tapaa? No munhan uppasin tossa 2020 kesäkuussa, niin mä oon ollut nyt siitä lähtien somessa ja
Oulun näkyvillä, niin tota noin. Ehkä se oli semmoinen 2021 loppuvuonna. Okei, joo. Sitten alkoi tulee jotain. Kyllä. Mikä on tota, kun susta näkee TikTokissa aika paljon, niin kuin, ei välttämättä sun postaamia juttuja, mutta muita postaamia. Mä en tiedä, saaks tästä kysyä, ei tarvi puhua tästä, jos... No sano vaan suoraan. Mut, sanotaan suoraan sit. Mikä se klippi on, missä sä kaadat juomat jonkun päälle ja joku kaataa juomat sun päälle? Joo, tässä on ihan, voi ihan avoimesti sanoa, että muut on varmaan nähnyt se. Tää kyseinen ihminen, puoli tuntia ennen koko paskan tapahtuu, tää tuli ahdistelemaan minua siis. Okei. Okay. Etkä minä ja näin ja näin. Ja sitten mä lähdin pois sieltä tilanteesta. Ja puoli tuntia se tuli kuvaamaan mua tänne. Niin nyt mä kaadan vaan niskaa. Ja siitä video päättyy. Tappelu. Oikeasti? Siitä ei enempää, se ei ehtinyt sit. Molemmat lennettiin pihoon ja se on siinä. Okei, okay, okei. Okay. Joo, noi tota, toi on kyllä paha. Tykkäät sä sitten, sanotaan, että jos sä niinku ulkona sua varmaan tunnistetaan aika paljon, niin tykkäät sä siitä huomiosta, mitä sä saat, vai ahdistaako se? Se varmaan riippuu. Juuri tää, että kaikissa mediassa, se riippuu minkälainen ihminen on, minkälainen on olosuhteet, onko kännissä uu esiintää, baareissa varsinkin juuri toi, niin kyllä uskon, että mä en oo juonut edes paljonkaan, että mulla on vaan semmonen tietty. Joo. Et ei tottele niin. Mä veikkaan, että kyllä se on enemmän kännissä se Jonne. Niin, niin. Eli jos kohteliaasti... Ja mä oon semmonen kunnon baaripilettä, et huhhuh. Joo, oot sä semmonen samoin silmillä ja... Tanssitaan pöydillä. Valvot sä niinku aamua asti linnut alkaa laulaa ja... Sitten on, missä jatkot? Yleensähän noi tipat on yleensä neljät. Ei vaan, niin siis, ei, niin. Ei tippa, sori vaan pilkku. Joo. Ei tippa, pilkku joo. Tipat ei loppu, vaikka pilkku tulee. Ei, pilkku, ei, niin. Niin. Mut kuitenkin siis, että silloin kun pilkku yleensä tulee, niin silloin ihmisiä lähtee. Okei, okay. Joo. Bilettäjä. Oot sä aina ollut vähän semmonen bilettäjä vai onko se sit, kun sä oot täyttänyt 18? 18 niin? Bilehille. Oliko se sit se lähti? Se on semmonen ihan oikeesti... Konemusaa ja... Mikä on ikimuistosi bilekokemus? Mä en tiedä, käytiinkö mä tää nyt läpi tässä edes, mutta ikimuistosi semmonen... No tässä ei valitettavasti ole vielä sellaista. Okei, ei oo mitään. Vaikka jossain se on, part kakkosessa. Joo, part kakkosessa. Mahtavin bilekokemus on tulossa vielä. On tuossa. Niin. Pitää olla semmonen ikimuistoinen, että vittu sitä ei ikinä unohda. Ootsä nähnyt tuon leffa toi Project X? Jotain huhua on kuullut siitä. Se on se tosi tapahtumia perustuva leffa, mikä on tehty maailman suurimmista kotibileistä, mitkä lähti vaan käsistä. Mm. Eli semmoista junnut järkkäs kotibileet ja sitten ne alkoi levittää sitä osoitetta kaikkialle. Niin paljon siellä oli? 30 000 ihmistä. Joo, mä tiedän se leffa, siis, mä en oo nähnyt. Siis mitä vittua? Joo, siellä niinku kämpät sytty palaa ja... Sieltä on lähtenyt niinku... kyllä telkat käveleessä. Siellä, mä sanoin ihan reisi, jos se olisi semmonen talo, niin vittu. Mä sanoin, että vittu, se ei tos, se olisi mennyt romahtanut koko paska. Se olisi... Pelkästään siitä tää ja tanssii siellä. Pöydän. Jep. Okei, okay, kyllä. Okei, okay, mikä on Lassin tota, mielipide roadmaneista? Nehän on noit alaikäisiä suurimmat osa. Mä sanon ihan road minit. No niin, semmosia. Joo, ne on semmosia pikkukääpiöt, noin roadmanit. Ne on sellaisia oikeasti vaan semmosia keskinkertaisia mutsin rahoilla menty ole ostaa vaatteita. Ne ei käytä oikeesti. Ne ei käytä omaa rahaa. Kaikki on mutsin ja faijan rahaa ja ne väittää, että mä ostan itse, kato mun kalliit 500 euron takkiin näistä. Ei, ne on ihan vanhempien rahaa itse asiassa niin, käytetty. Ja toikin on niin surullista, toi on vaan semmoista todistelua. Niin. Sä haluat vaan saada vähän respektiä. Niin, ei, tossa ei ole yhtään respektiä. Ihan vaan mutsia ja isukin rahoilla. Tuosta merkkivaatteista tuli mieleen, että oot sä semmonen merkkivaate-ihminen? Tykkäät sä, että tuota logoa mulla, näkyy ja... On mulla 300 euroa visut, mutta mä joskus tykkään olla muutenkin tämmöisistä. Joo. Tääkin on yhteistyöpaita. No tää on... Blue Angel, ihan siisti huppari. Joo, tää on Ripped Offin yhden tietyn firman. Kyllä. Joo. Nuori yritys, mut kuitenkin niin... Olisiko tää ollut 50-60 ja... Okei. Sit housut taisi olla, mikä tää nyt oli? Jeanssi vissiin. Joo. Eli voi sanoa myös, että kuninkaatkin voi olla vaatimattomia. Joo. Mulkin tota, mulla oli yhdessä vaiheessa, mä muistan, oli semmonen, että oli pakko olla merkkivaatteet. Joo, sulla oli kans semmonen kausi. No semmonen kausi, mut sit mä tajusin, että ei tässä oo mitään järkeä. Et, niin. Sama teepaita aina pää. Niin. Ja sit silleen, että sen ei tarvi olla LV. Ei tarvi, ei oo. Mun mielestä tässä on pointti, että parempi kuin joskus sit, jos mulla on näin normit, joku tulee joku muut päät sit. Mieluummin mä oon ihan vaatteepää kuin alasti. Niin, no niin, sekin. Tai housut kintuis.
Tai housut ja bokserit. Mun mielestä vähän tässä tilanteessa, että noiden vanhempien nykyään pitäisi kyllä vähän rajoittaa noiden nuorten rahan käyttöä. Juuri tätä, että ei anna paljon rahaa, että menee nyt vaikka sellaiseen, vaikka 13-vuotiaan sellaiseen Paavo Pesusieni teepaidan päälle. Paavo Pesusieni teepaidan. Se on itse asiassa kuulin. Se voisi olla cool. Kyllä. Rehellisesti, laittaisitko Paavo Pesusieni teepaidan päälle? No on ehkä tässä iässä, mutta semmosia ihan tämmösiä juuri tämän vaatetyisiä, mutta ei nyt sentään, ehkä 50 huppari kuitenkin. Jos on mutta... semmoset Paavo Pesusieni teemaiset bileet, niin ehkä sit sinne. Voidaan pitää Paavo Pesusieni bileet. Niin. Ei vaan ylipäätään, kun ei nyt 13-vuotiaat tarvitse mitään vannabi tai 10-vuotiaat, että se on siinä vitu laukkuja, 500 euroa, tonni laukkuja vittu. Siis jos mä näen 10-vuotiaan, kello on jotkut kalliit kengät, jopa mun tekee mieleen ryöstää sen. Siis kevakko oikeesti, kevakko. Siis vittu, ne liikkuu pimeällä vaan näin. Niin. Meillä on paljon enemmän massaa, meillä on parempi toi reaktio. Kyllä, me voitais vaan vittu nosta niitä road miniä vaan ottaa. Otat vaan niskasta vittu, näin vaan. Viet vaatteet ja näin. Se kävelee tälleen, niin otetaan ne kengät, lasket takas maalle. Eli niin. Part 2, me lähdetään ryöstää road miniä. Vois mennä road miniä oikeesti. Tiedätkö, vittu helppoa rahaa. Ne vaan, sitten kun me ollaan vaan vähän näin vittu hartiat, ne vittu vaan... Voidaan tehdä silleen, että... Vähän tälleen vaan näyttää kiukaan. Voidaan tehdä silleen, että mä pidän niinku käsistä kiinni ja Lassi ottaa vapareet. Ei vapareet, ei oota pieksen lapsia, se on vittu. Ei jumalauta, maksimissaan vähän... Me vaan ryöstetään ne. Niin, okay, laita tänne äkkiä. Vaan ryöstetään. Se on kyllä niin paha. Hei, äijä, voinko mä testaa sun kenkiä? Äät juoksee saatana. Äijä, mun luurista on loppunut akku. Voinko mä soittaa ihan puhelun sun kännykkälle? Se on joku iPhone 15, otat ja äät juoksee. Mä menen soittaa tuon nurkan taakse. Mutta ei se hyödytä, kun upgrade on vitu paska systeemi. Mullehan tultiin kerran, että tota noin, niin joku 11 malia mulle tultiin kysyä, että mitä sulla on taskus? Niin tota, mä tiiä. Niin sit tiiä, että mä en edes tänne sitä tilannetta, ja mä olin silleen, että kotiavaimet ja kännykkä. Niin, sit mulle oltiin, että mikä luuri? Sit mä otin sen, niin mulla oli Samsung Gio. Toi vanha vaan. Niin se kattoi sitä puhelinta, jos oli tälleen. Joo, ei mitään, mene vaan himaa. Mä otan sen puhelimen takas. Siis 11-vuotias, minkä ikinä itoit? Siis mä olin 11, ne oletaan mua vanhempi äijii. Ja tota, hauski juttu oli se, että mua niin vitutti. Mm. Mulla oli niin paska kännykkä, että sitä haluttaa sen ryöstää. Damn. Vituttais muakin. Siis mä olin silleen, että mun teki mieleen mennä sanoa mut silleen, että mun kännykkää halutaan pölliä. Kuin huono sun puhelin. Kuin paska se on. Oot sä harrastanut mitään? Mä en oo ikinä harrastanut yhtään mitään. Okay. Somettaminen on ollut vaan vapaa-ajan pakkomielle tai tämmönen siis harrastus, mut kuitenkin. Vapaa-ajan pakkomielle. Oliko sulla mikään sytyke siinä? Oliko sulla ketään semmoista hahmoa, ketä sä kattelit ja sitten päätit tehdä sun? En minä tiedä. Niin. Olisiko Roni? Roni, okei. Okay. Roni, joo. Pakki. Musta tuntuu, että Roni on aika monella. Se on aika monella. Se on ollut se, silloin kun itekin alkoi tekemään videoita, niin tuli jatkuvasti Roni-videoit sinne johonkin. Mut ketä te voisitte sanoa, että kuka se on ollut Suomen PewDiePie? Suomen PewDiePie. No ei Akko, se on vaan pelivideoiden tekijä suomalaiseksi. Maksimissaan oikeesti, jos oikeesti on semmoista kontentti, ihan oikeesti legit, ihan suomi-kontentti, täysin ei mitään ulkomaanreissuja paljon, mutta budjettijutut juuri vaikka tämmöisiä lomareissuja, niin ihan rehellisesti täysin, niin running back Suomessa. Kyllä. Joo, kyllä mäkin sanoisin, ja sit näitä peruslegendoja, joku Pasi Viherahoa, joka tehnyt 20 niin, Pasi Viherahoa vanha kunta tai... Ootko sä nähnyt tota, se Seiska-haastatteluvideo, missä Seiska haastattelee juo kiljuu, mitä Pasi on tehnyt? Oh, se on ihan helvetin hauska. Ei, mut se on vittu tehnyt. Mä en oo nähnyt sitä pakko joskus. Se on tehnyt tyyli, se on tehnyt jostain, milloin tube tuli, 2000 jotain? Oliko se just... En mä edes muista, mut YouTubesta jengi alkoi saamaan rahaa YouTubesta mun mielestä 2012. Ei, 2014. Mä aloin miettiä, että kukahan eka Suomi tubettaa? Mä veikkaan, että se olisi ehkä Lakko siinä tilanteessa. Niin, mutta ylipäätään hei, se joka autti ihan hemmetin aikaisin, Niilo 22. No, Niilo on legenda. Se on ihan legenda. Ei, se on vaan, eikö se mennyt näin, että näillä terve, mikä näillä tervehin Minja. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Joo, se oli niin. Toiselta puolelta. Niin. Niilo on kyllä hauska persoona. Oot säkin nähnyt sitä? Itse asiassa mun kaveri, mua siis luokkainen, joka opetti omiksen, se olisi aivan sama. Ei ole väliä siinä, kuka se on, mutta siis se näki Niilo 22, se tutun, tutun joku sukuaine tai joku kaverin kautta, niin Niilo 22, ei jumalauta, Niilo vitu kova jätkä. Se on kova jätkä, se on aika... Mun mielestä se pitäisi olla Sigma Boss, koska se on oikeesti Sigma jätkä. Siis se on. Top game IG. Kyllä ainakin pitää nostaa tuota paita kattoa jossain vaiheessa, tube kattoa jäädyttää Niilon. Siis Niilo oikeesti, kyllä mä sanon, se on...
Se on kerran tekee kaikkea. Mun lemppari on Niilo 22 lukemiset. Joo, ne aina kun ne väärin. Niilo 22, noi, no, tuon yhden tubettajan maketsin kautta, niin lemppari toi noi, sen tuon Niilo 22 pierukoosteet. Noi, ne oli ihan oikeet. Pierukoosteet. On varmaan siis nähnyt niitä. Joo. Muistat sä? Mut sit on Marko Boy kanssa. Marko Boy, se on vähän keissi tyyppi. Mitä mieltä ootte tosta hampaaton läski? Ai niin, sen mä tiedän. Siis se kävi ostoksi, sillä oli vaan, että sillä oli ostokskartta. Tässä oli, siis se oli ostu varmaan, en mun osi oskeburgeri. Se osti tässä kauppakasti esitys burgeri, sit laittaa pöydälle. Oho, kato, burgeri. Ois tää sama minuutin burgeri. Ja sitten, kato, mikäs tää on? Burgeri. Se varmaan vittu yli varmaan 100 burgeria. En mä osaa laskea. Siis mä muistan ikuisesti videon. Hampaaton läski istuu paskalla. Joo, vittu! Tuli kerran suosituksiin, niin mä katsoin, että luiks mä oikein mitään vittua hampaaton. Se on kunnon paukut, semmonen kunnon haitari soi. Hampaaton läski. Shoutout. Shoutout kyllä. Sit tota, vitsi, mikä se oli? Sitten oli vanha kunno, mä en tiedä muistatteko te tätä, mutta Army Girl. Army Girl kuulostaa tosi, tosi se, tutulta. Se on se muija, joka ränkkäs niitä Nintendo DS-pelejä. Oli aina. Tämä oli hyvä peli, mutta ihan paskaa. Sitten sä otti toisen. Ei vaikuttavasti. Mä muistan vaan, että oli joku vauhtimursu, joka oli paskalla. Joo, hei, tässä on hyvä. Tää on totta. Mä olen siis, mä olen Facebookin singut yhteyryhmässä olin. Mä kirjoitin jonkun, se on 18-vuotiaat myös jotain. Joo. Joo, vaikka se on enemmän vanhuksia. Niin. Mä vaan kommentoin, siellä oli semmonen nuori nainen, siellä joku vanhukset laitto seksuaalisävyttys. Mä olin vaan näin, että kommentoin sinne sen asiallisesti, että miksi nämä hikiset ja vanhat hikiset vanhukset ovat tuon nuoren naisen perään, niin siellä joku 40-vuotias joku äiti sanoi, että joo, se on vähän tällaista itse, että itsekin samastuisi, jos olisit nuorempi, mutta 40-vuotias, mutta osaisi samastua tähän. Joo. Niin vauhtimursua joku tili, niin siis se oli laittanut mulle kaveripiirin ja laittanut mulle viestiä. Vauhtimursu oli pyytä mua treffeille. Vauhtimursu oli laittanut mulle Facebookissa kaveripiirin, mä näin. Wow. Ja näin. Mä en edes tiedy. Mä voin näin se kusia tässä paskavideon. Joo. Niin ylipäätään sitten mä en tiedä kuka se oli. Mä en tajunnut. Niin se oli niin muuttunut. Niin kaveri, se soitti mulle Messengerin kautta puhelu. Mun kaveri, kuulostaa tutulta. Siis se meni katto. Vastasat jutellu, siis ei, se oli 29 tai joku. Mua ei kiinnosta, mä juttelin vaan random ihmisten kanssa, ihan vaikka random paska ja näin. Joo. Niin se oli, et mä olen jutellu vauhtimursun kanssa, vittu mä ei, no, don't do it. Eli siinä kuulitte, vauhtimursu on pyytänyt Lassi Kulmanii treffeille. Niin, tää on ylipäätään laittanut viestiä. Joo, eli, tää on mun mielestä siistä juttu ikinä. Mut ei, katsojan turha odottaa, ei tuu yhteistä gangshit. Yhteispaskavideo jossain SAS. Mitkä on tota Lassin unelmatreffit? Mihin sä veisit vaikka? Ei ainakaan noin edelliset, mistä äsken puhuttiin. Paskalle. No tommosia treffejä ikinä tulisi. Jos mulla tulisi, mä olisin heti jo köytettynä koivuun. Köytettynä? Siis treffit, ne kuulolla ikimuistoiset, joita ei koskaan unohda. Se on just näin. Se varmaan siinä on Porsche. Ei, itse asiassa siinä on Audi. Audi, niin se kaiken ties. Audi lähdetään johonkin varmaan. Tiedätkö oikeesti, minkä on Audi-pimu? Millainen on Audi-pimu? Audi-chiksi. Tai no Audi-nainen, se on ihan vitun saatanan seksikkäät. Oho, oikein blondi bimbo oikeesti, semmosii kunnon. Oikeesti kuolee ja menee miehille melkein vittu polvettiin. Polvistuu siihen tutiseen. Eli Audi-mimmit on sun juttu. Audi-mimmit. Bemmi-mimmit on vähän sellasii... Mä olin just kysymässä, mitä mieltä sä oot Bemmi-mimmeistä. Mä sanoin ihan oikeesti, Bemmi-miehet on... Noni. Ja Bemari-kuskit on täysiä paskaluusereita. Okei, mä en allekirjoita. Mä pysyn erosta. Jos sulla on Audi ja sä oot mimmi, sulla on chanssi. Audi-mimmit. Mä dikkaan. Audi-mimmit. Audi-mimmit. Mutta Bemmi-mimmeillä se riippuu tilanteesta, mutta... Riippuuks millainen perse? Se riippuu vähän olemuksesta. Olemus. Luonteellakin on vähän merkitystä. Voit sä sitten haluaisitko semmoisen naisen, joka on semmoinen päättävään ja vähän ottaa haltuun tilannetta vai tykkäät sä olla se, että sä... Se pitää olla juttelussa heillä. Mutta onhan se hyvä, että se olisi vähän raju, semmonen tiikeri pomppii sun päällä, kun vietä juttu. Onko se sit niin, että päivällä enkeli ja yöllä demoni meininki? No ei se demoni, semmonen peto. Ai peto. Että semmonen peto irti. Mä voin samaistua tohon kyllä. Kyllä. Eli freak in the sheets. Hei, mut seuraavaksi meidän rakkaat kuulijat on
laittanut sulle kysymyksiä. Meidän ihanat, mahtavat kuulijat. Ja tota, oli tosi hauskoja kysymyksiä. Joo, ja niitä on tullut todella paljon. Niin tosi joo. paljon. Ja mun piti katsoa sieltä fiksuja kysymyksiä. Et, koska siellä nyt tiedät, sä katsojat laittaa väliin vähän tyhmiä. Joo, voit kuvitella, voit vaan kuvitella, mitä sieltä kanssa. Ja tota, osaa me ollaan käytykin läpi. Näissä vierasjaksoissa meillä on semmoinen meininki, että plusjäsenet näkee tämän seuraavan segmentin, eli tää on 45 minuuttia kaikkien nähtävillä, ja seuraavat 45 minuuttia on sitten meidän MP Plus jäsenille. Ja tota, MP Plus jäsenyys on hommattavissa, hinta on 399 kuussa ja maassa. Ja meillä joten, on se arvontakin siellä. Ja meillä on se arvonta. Legefesse. Joten kiitti kaikille, jotka on tsekannut tähän asti, ja jos haluatte kuulla Lassin ja meidän juttuja, niin hypätkää MP Plussa puolelle. Kiitos. Tavallaan ihot ei kosketa. Niin, eli tavallaan ne munat se on sama asia, vaan joku vittu muovipussi tavallaan siinä. Mut sehän on vähän sama, että jos sä oot pannut kondoominkaan, niin sä et oo koskaan käytännössä pannut. Mä en ikinä käyttää seksissä kondomi. Lassi, mikä on sun body count? So. No niin, kaikki mussukkapuska, pojan pallerit ja tytön tylleröiset. Joko se on taas viikko vierähtänyt? Noh, on taas aika luetella meidän mahtavien MP Plus -tilaajien nimimerkkejä. Ja tämän viikon onnekkaat ovat Blueberry, Meri Niiranen, HHG YHT, Löllis, Vilperi, KJ, Kode OCU, Babi, Lugetsi, Miko Hilpeläinen, Onni Paajanen, Liukas ja viimeisimpänä, mutta vähäisimpänä, Ihmineni. Jos et kuullut nimeäsi tälläkään videolla, niin ei hätää. Seuraavalla videolla se saattaa tapahtua. Kiitos, kun olet matkassa mukana, ja nähdään seuraavan videon parissa. Hei!